Tervehdys, olen erityisasiantuntija Marko Leinio yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistolta. Ja tässä esityksessä käyn läpi yhdenvertaisuuslain sisältämiä syrjintäperusteita ja syrjinnän muotoja sekä sitten erityisesti asumisen elämänalueella esiintyviä syrjintätilanteita ja muutamia asumissuosituksia. Työskentelen yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistossa erityisesti sosiaali- ja terveydenhuoltoon sekä asumiseen liittyvien syrjintäyhteydenottojen käsittelytehtävissä sekä yhdenvertaisuuden edistämistehtävissä. Ihan aluksi hieman yhdenvertaisuusvaltuutetun tehtävistä. Eli yhdenvertaisuusvaltuutettu on itsenäinen ja riippumaton viranomainen, jonka toimivallasta ja tehtävistä säädetään yhdenvertaisuuslaissa sekä laissa yhdenvertaisuusvaltuutetusta. Yhdenvertaisuusvaltuutettu puuttuu ensinnäkin syrjintään sekä edistää yhdenvertaisuuden toteutumista. Syrjintään puuttuminen konkretisoituu käytännössä siten, että meille tulee vuosittain paljon syrjintäyhteydenottoja, joita sitten käsittelemme ja pyrimme puuttumaan syrjinnän toteutumiseen. Toisaalta edistämme yhdenvertaisuutta antamalla lausuntoja, suosituksia, kannanottoja esimerkiksi käynnissä olevista lainvalmisteluhankkeista tai vaikkapa käytännössä tuomioistuimessa olevasta tapauksesta, joka käsittelee yhdenvertaisuuslain toteutumista tai kuuluu yhdenvertaisuuslain soveltamisalaan. Tämän lisäksi valtuutettu toimii kansallisena ihmiskaupparaportoijana, valvoo maasta poistamisen täytäntöönpanoa sekä ulkomaalaisten oikeuksien toteutumista sekä toimii naisiin kohdistuvan väkivallan raportoijan tehtävissä. Tämä esitys käsittelee erityisesti tätä syrjintään puuttumis- ja yhdenvertaisuuden edistämistehtävää. Yhdenvertaisuuslaki sisältää tämmöisen syrjintäperusteluettelon kielletyistä syrjintäperusteista, joita ovat ikä, alkuperä, kansalaisuus, kieli, uskonto, vakaumus, mielipide, poliittinen toiminta, ammattiyhdistystoiminta, perhesuhde, terveydentila, vammaisuus, seksuaalinen suuntautuminen sekä muu henkilöön liittyvä syy. Eli tämä syrjintäperusteluettelo on avoin ja tähän muuhun henkilöön liittyvään syyhyn voidaan katsoa luettavan esimerkiksi henkilön asuinpaikka tai sosioekonominen asema. Tästä syrjintäperusteluettelosta puuttuu, jos sitä vertaa tuohon perustuslain 6 pykälän luetteloon, sukupuoli. Siihen liittyvät syrjintäyhteydenotot kuuluu tasa-arvovaltuutetun toimialaan ja niitä käsittelee sitten erillinen tasa-arvovaltuutettu. No, millainen syrjintä on sitten kiellettyä? Voisi lyhyesti todeta, että kaikenlainen syrjintä on kiellettyä. Tämä välitön syrjintä on ehkä se tutuin ja ensimmäiseksi mieleentueva syrjinnän muoto, jossa jossakin vertailukelpoisessa konkreettisessa tilanteessa jotakin henkilöä kohdellaan juuri äsken mainitun syrjintäperusteen vuoksi epäsuotuisammin kuin jotakin toista kohdellaan tai kohdeltaisiin. Asumisen elämänalueelta voi esimerkiksi sanoa, että jos esimerkiksi vuokranantaja asuntoilmoituksessa olisi mainita, että vuokranantaja vuokraisi asuntoa vaikkapa vain henkilölle, joka puhuu täydellistä suomen kieltä tai muutoin rajaa vuokralaisehdokkaita syrjintäperusteluettelon mukaisesti, niin tämä voi tulla arvioiduksi välittömänä syrjintänä. Välillinen syrjintä on tämmöinen keino puuttua yhteiskunnassa oleviin rakenteisiin ja rakenteelliseen syrjintään, jossa näennäisesti yhdenvertainen sääntö, peruste tai käytäntö saattaa jonkun epäedullisempaan asemaan tämän henkilöön liittyvän syyn perusteella jossakin konkreettisessa tilanteessa. Toisaalta tälle säännöille, perusteelle, käytännölle voi olla hyväksyttävä tavoite tai nämä tavoitteen saavuttamiseksi käytetyt keinot voi olla asianmukaisia ja tarpeellisia, mutta esimerkiksi välillistä syrjintää voidaan arvioida tilanteessa, jossa vaikka tämmöinen iso toimija edellyttäisi asunton hakemista vaikkapa vain tietyn digitaalisen lomakkeen kautta,
joka sitten ei olisikaan saavutettava, jolloin esimerkiksi ruudunlukulaitteella tai ruudunlukulaitetta käyttävät henkilöt eivät pystyisi tätä lomaketta täyttämään. Tällainen näennäisesti yhdenvertainen käytäntö saattaisi henkilön vammaisuuden perusteella epäedullisempaan asemaan. Tämä häirintä on tämmöinen syrjinnän erityinen muoto, jossa syrjintäperusteluetteloon liittyvän syyn perusteella luodaan tämmöistä henkilöön kohdistuvaa epäedullista ilmapiiriä ja tämmöistä niin kuin, se voi ilmentyä vaikkapa viestein, elein, sähköpostiviestein ja muutoin. Tämä voi myös tulla arvioiduksi syrjintänä. Kohtuullisten mukautusten epääminen vammaiselta henkilöltä koskee tilannetta, jossa tai ensinnäkin kohtuullisilla mukautuksilla tarkoitetaan vammaiselle henkilölle tehtäviä mukautuksia, joissa tämä vammainen henkilö pystyy asioimaan, käyttämään viranomaisen palveluita, saamaan tai osallistua yhteiskunnan toimintaan yhdenvertaisesti muiden kanssa. Siihen voi edellyttää tämmöisen mukautuksen tekemistä. Mutta jos tämä mukautus evätään vammaiselta henkilöltä, niin tämä voi tulla arvioiduksi myös syrjintänä. Tämän lisäksi ohje tai käsky syrjiä sekä tietysti tämän syrjivän ohjeen tai käskyn toteuttaminen voi tulla arvioiduksi kiellettynä syrjintänä. Valtuutetulle tulevista yhteydenotoista vuosittain noin 10%, hieman alle 10% koskee asumista ja asumisen elämänaluetta. Viime vuonna noin 130 yhteydenottoa asumiseen liittyen tuli. Ja nämä yhteydenotot koskevat laajasti koko asumisen aikaa, lähtien ihan sieltä syrjivistä asuntoilmoituksista, asuntohakemisvaiheesta, asukasvalintaan liittyen tai asumisen aikana tapahtuneeseen syrjintään tai häirintään, lisäksi vuokrasopimuksen päättämistilanteet sekä myös sitten asunnottomuuteen liittyvät tilanteet. Ja yleistä ehkä asumiseen liittyen erityisesti yksityisillä vuokranantajilla on tämmöinen yleinen virheellinen käsitys, että vuokranantaja saisi valita vuokralaisensa täysin vapaasti ja se toteuttaisi tämmöistä omaisuuden suojaa. No, vuokranantaja kyllä saa valita vuokralaisen, mutta ei syrjivin perustein, eli juuri tuotten syrjintäperusteluettelon kriteerin perusteella niin ei saa valita vuokralaista syrjivästi. Ja me saamme yhteydenottoja liittyen sekä yksityisiin että julkisiin toimijoihin, ja erityisesti näitä julkisia toimijoita koskee tämä viranomaisen velvollisuus edistää yhdenvertaisuutta ja sen toteutumista. Ja tästä viranomaisen yhdenvertaisuuden edistämisvelvoitteesta hieman enemmän tällä kalvolla. Ja yhdenvertaisuuslain 5 pykälässä säädetään siitä, että viranomaisen on ensinnäkin arvioitava tämä yhdenvertaisuuden toteutumista toiminnassaan, ja tämän arvion perusteella sitten myös ryhdyttävä tarvittaviin toimenpiteisiin yhdenvertaisuuden toteutumisen edistämiseksi. Ja osana tätä viranomaisen yhdenvertaisuuden edistämisvelvoitetta on tärkeää tämä yhdenvertaisuussuunnittelu ja suunnitelman laatiminen. Ja tähän yhdenvertaisuussuunnittelun laatimiseen ja tämän nykytilan arviointiin on hyvä mahdollisimman laajasti kunnan hyvinvointialueen osallistaa sitä kunnan hyvinvointialueen henkilöstöä eri sektoreilta, tämmöistä moniammatillista yhteistyötä, että siihen tulee eri vaikkapa päihdehuollon asiantuntijoiden osaamista myös tähän yhdenvertaisuussuunnittelun tekemiseen. Ja tässä arviossa on tärkeää tunnistaa siinä konkreettisessa asiakas-viranomaisrajapinnassa esiintyviä mahdollisia syrjiviä käytäntöjä ja tilanteita sekä hakea ratkaisuja näiden estämiseksi ja poistamiseksi kokonaan. No, viranomaisen ihan lakisääteinenkin velvollisuus antaa neuvontaa, mutta myös tämän edistämisvelvoitteen nojalla myös mahdollisimman matalalla kynnyksellä tarjota eri viestintä- ja asiointikanavissa monikielistä neuvontaa.
Osana tätä yhdenvertaisuussuunnittelua voidaan myös tunnistaa tilanteita, joissa voidaan toteuttaa niin sanottua positiivista erityiskohtelua. Tämmöinen positiivinen erityiskohtelu, erilainen kohtelu konkreettisessa yksilöllisessä tilanteessa ei ole syrjintää ja on oikeutettua, jos se on oikeasuhtaista, ja sillä pystytään poistamaan tämmöisiä syrjiviä käytäntöjä ja edistämään jonkun tietyn asiakassegmentin yhdenvertaisuuden toteutumista. No sitten erityisesti tähän asunnon hakemiseen ja tähän asuntohakuun liittyviä yhdenvertaisuuskysymyksiä. No ensinnäkin kielellisten oikeuksien toteutumisen ja huomioon ottamisen osalta on huomioitava se, että jos vuokranantaja vuokraa ARA-sääntelyn piirissä olevia asuntoja, niin tätä neuvontaa, palvelua tulee antaa sekä suomeksi että ruotsiksi. Sinänsä laki ei edellytä muunkielisen neuvonnan tai materiaalin laatimista, mutta tämän edistämisvelvoitteen nojalta voidaan ajatella, että tulisi pyrkiä järjestämään mahdollisuuksien mukaan myös erikielistä neuvontaa ja erilaista materiaalia. Erityisesti jos tämä viranomainen sitä kieltä osaa ja vaikkapa iso osa asiakkaista puhuu jotakin tiettyä kieltä, niin tämän edistämisvelvoitteen nojalta tulisi ainakin pohtia niitä keinoja, joilla tätä muunkielistä neuvontaa pystyttäisiin järjestämään. Lisäksi asunnonhakutilanteesta näiden erilaisten hakijoiden tilanteiden huomioon ottaminen, vaikkapa vammaisten henkilöiden osalta esteettömään asumiseen liittyvät asunnon vaatimukset, vaikkapa lisätilan osalta tai siinä, että taloyhtiössä on hissi tai sähköinen ovenavausjärjestelmä, tai sitten että viestintä- ja asiointikanavat ovat saavutettavia ja vaikkapa ruudunlukijalaitteella käytettäviä. Tietylle henkilö- tai asunnonhakijoille voi olla, että tämmöiset sähköiset asiointikanavat, viestintäkanavat ovat niitä tehokkaimpia ja helpompia ottaa käyttöön, mutta on tunnistettava, että kaikille ehkä tämmöiset digitaaliset kanavat eivät ole ihan jokapäiväisiä, eikä kaikki henkilöt niitä pysty käyttämään, joten viranomaisen erityisesti syytä tunnistaa tämmöisen monikanavaisen asiointi- ja palveluvalikoiman käyttöön ottaminen lähtien ihan puhelinasioinnista tai siihen, että asunnon hakulomakkeen pystyy täyttämään myös kasvokkain viranomaisen asiointipisteellä. Tähän asukasvalintaan liittyen niin hyvinvointialueilla, kunnilla on usein tämmöisiä omia asukasvalintaohjeita, jotka täydentää ARAn antamaa asukasvalintaohjeistusta. Ja näitä omia asukasvalintaohjeita tulisikin edistää ja tutkia tämmöisellä yhdenvertaisuutta edistävällä otteella sekä varmistettava erityisesti asunnottomuuden ehkäisyä alueella sekä näiden hakijoiden mahdollisten erityistarpeiden huomioon ottaminen osana tätä asukasvalintaa ja mahdollisesti sitä kiireellisyysluokkaa arvioitaessa. Asuntoja tulee tarjota ja vuokrata kaikille henkilöille ja hakijoille. Ja kenenkään hakijan ei tulisi olla niin sanotusti liian vaikeasti autettava, ja myöskään se, että henkilö olisi hakenut asuntoa ja mahdollisesti asuntoa hänelle olisi tarjottu, mutta olisi sitten kieltäytynyt jostakin asunnosta, niin sitä ei saisi pitää merkkinä siitä, tai että myös tällaiselle henkilölle tulisi myös jatkossa tarjota asuntoja ihan samalla lailla kuin kaikille muillekin. Ja asunnonhakijoiden puolisoiden osalta on hyvä muistaa, että jos asunnonhakijan tai hakijan puoliso on mahdollisesti sosioekonominen asema, mahdolliset maksuhäiriömerkinnät, maassaolon status ei voi olla syy olla tarjoamatta tai vuokraamatta tätä asuntoa tälle asunnonhakijalle. Näitä tilanteita voi tulla eteen ja niitä voidaan sitten arvioida tämmöisen läheissyrjinnän näkökulmasta. No, asumisen aikana ehkä meille tulevissa yhteydenotoissa yleistä on tämmöinen niin sanottu savustaminen, jossa taloyhtiössä on ehkä otettu silmätikuksi tietty henkilö tai ruokakunta, josta sitten tehdään
joko perättömiä ilmoituksia tai matalammalla kynnyksellä häiriökäyttäytymisestä ilmoituksia. Pyritään tätä kautta ehkä saamaan häätöä tai muutoin sitten pyrkiä saamaan tämä henkilö tai ruokakunta muuttamaan pois tästä kyseisestä yhtiöstä. Jos tämmöinen häiriökäyttäytyminen liittyy vaikkapa alkuperään tai muuhun henkilöön liittyvään syyhyn, niin näitä tilanteita tai nämä tilanteet voivat tulla arvioiduksi syrjintänä. Tällaisissa asunnonvaihtotilanteissa on tärkeää hyvinvointialueen ja kunnan eri sektoreiden ja toimijoiden välinen yhteistyö ja kokonaistilanteiden huomioiminen, että jos on pitkäaikaisesta asumisesta kysymys, siinä asumisen aikana elämäntilanteet muuttuu, voi tulla pitkäaikaista sairautta tai vammoja, jolloin mahdollinen tämmöinen liikkumisen apuvälineiden tarve voi tulla kyseeseen ja mahdollinen lisätilan tarve siinä asunnossa. Jos on kyse isosta toimijasta, jolla on iso asuntopooli, niin kartoittaminen siinä, että olisiko tässä poolissa henkilöitä, jotka mahdollisesti olisivat halukkaita vaihtamaan asuntoa päittäin, tai muutoin, jos on vapaana asuntoja, niin pyrkiä kartoittamaan sitä, löytyisikö tässä muuttuneessa elämäntilanteessa sitten henkilölle sopivaa asuntoa. Näistä liikkumisen apuvälineistä, niiden säilyttämisestä ja lataamisesta, niitä tämmöisiä sähköisiä apuvälineitä ei tule verrata vaikkapa autoon tai muuten vaan kyse on nimenomaan vammaisen henkilön välttämättömistä liikkumisen apuvälineistä, jota henkilö tarvitsee jokapäiväisessä elämässä ja tämmöisen itsenäisen liikkumisen tukemista varten. Ja niistä onkin hyvä, että taloyhtiössä pyrittäisiin löytämään tilaa vaikka yhteisestä pyörävarastosta tai muutoin, jos niitä ei pystytä asunnossa säilyttämään. Ja myös tämä lataaminen kuuluu tähän apuvälineiden säilyttämistilanteeseen myös. No, tämmöisissä mahdollisissa häätötilanteissa, että ketään ei saisi häätää asunnottomaksi ja vähintään sitten tämmöisissä häätötilanteissa tulisi pyrkiä turvaamaan ihmisarvoisen asumisen turvaama tilapäinen majoitus viipymättä. Ja jos kyse on sitten maksamattomista vuokrista, joiden johdosta tämä häätöprosessi on laitettu vireille, niin jos nämä vuokrat maksetaan ennen tämän häädön täytäntöönpanoa, niin tämän häätö tulisi keskeyttää, eikä tätä saisi sitten jatkossa siinä vuokrasuhteen aikana käyttää sitten perusteena mahdolliseen muuhun irtisanomistilanteeseen. Tässä hieman tämmöisiä yleisiä meille tuleita yhteydenottoja. Meihin voi olla yhteydessä joko sähköpostitse osoitteessa yvv@oikeus.fi tai meidän verkkosivuilta löytyy tämmöinen syrjintälomake meidän verkkosivuilta yhdenvertaisuusvaltuutettu.fi, jonka täyttämällä, jos henkilö kokee tulleensa syrjityksi esimerkiksi asumisen elämän alueella tai muutoin, niin täyttämään tämän syrjintälomakkeen. Lisäksi meillä on 3 päivänä viikossa puhelinpäivystys ja chat-päivystys, jossa me tarjotaan tämmöistä matalan kynnyksen palvelua. Kiitos.